Tällä kertaa minä olen tehnyt jotain todella yllättävää ja jännittävää. Minä olen käynyt Lidlissä. Ja sieltä tuli mukaan Grandino Cookies Double Choc. Ja mä ajattelin, kun mä näin tämän paketin, ja itse asiassa kun mä vielä otsinkin tämän paketin, mä luulin, että tämä tarkoittaa sitä, että tässä on tupla määrä suklaata, mutta tässä onkin kahdenlaista suklaata. Tämä on murokeksi, josta on 18% tummaa suklaata ja 18% maitosuklaata, mikä tekee yhteensä 36%, mikä on ihan hyvä määrä suklaata, joten saattaa olla, että siinä on myös tupla määrä suklaata. Katoin, että tässä on... Tässä saattaa sisältää pieniä määriä pähkinää ja lupiinia. Mä en tiedä yhtään, mitä lupiini on. Ainoa, mikä tulee mieleen, on että yhden Harry Potter-hahmon nimi oli Lupin alkukielellä. Mä en tiedä, mitä se oli suomeksi. Ja epäilenpä, että kausaliteetti nimenomaan on niin, että se aine on nimetty sen Harry Potter-hahmon mukaan, eikä toisinpäin. Sehän kuoli siinä. Ah, spoiler. Joten siinä on varmaan pieniä paloja siitä tyypistä, mikä on oikein mukavaa, mutta se on siinä mielessä mielenkiintoista, että mä tykkään sellaisista, Rainbowllakin on mainioita suklaakeksejä, jotka on hyvin tämän tyylisiä, mutta niissä on yhdenlaista suklaata, mutta joo, tämä näyttää aika standardilta suklaakeksiltä. Mietin, että kun usein Lidlissä on se ongelma, että kaikki mitä siellä on, niin on kauhean suolasta. Mukaan näissä ei edes suolaa ollenkaan. Niitä on. Niin mä mietin, että käyköhän tässäkin niin, että kauhean suolasi. Ei käynyt niin, että ne oli kauhean suolasia. Itse asiassa on aika suolaisia nyt, kun mä katson ravintosisältöä, mutta siis maltaan ei ole kovin suolaisia. Ne maistuu sellaisilta suklaakekseiltä, jossa on tummaa suklaata senkin lisäksi, että niissä on tavallista maitosuklaata. Mikä sinänsä ei ole kauhean yllättävää, mutta se tarkoittaa myöskin, että tässä ei ollut mitään odottamatonta niin positiivisen kuin negatiivisenkaan, mikä... Toisaalta on ihan hyvä, jos kaipasi just tällaisia keksejä, mutta mä ehkä olisin kaivannut, että jos näissä olisi ollut vaikka jotain ideaa senkin lisäksi. Ei ollut. Ne ovat juuri sitä, miltä paketti antaa ymmärtää, joten ostakaa, jos tykkäätte asioista, jotka maistuu siltä, miltä paketti alkaa tai paketti antaa ymmärtää.